Tämä on johdatus tietotekniikkaan. Tervetuloa takaisin. Tähän asti olemme käyneet läpi symbolisen esitystavan muodostamista, eli tiedon digitointia. Lähdetäänpä seuraavaksi katsomaan tämän tiedon mielenkiintoisia ominaisuuksia, eli tutustutaan informaatioteoriaan. Törmämme heti näin aluksi tuttuun henkilöön. Claude Shannonin tutustuimme aiemmin Boolean algebran kohdalla. Juri, hän esitti lopputyössään oivalluksen, että se voidaan toteuttaa releiden avulla. Tämä oivallus oli lähtölaukaus elektronisille tietokoneille. Toisen maailmansodan jälkeen Shannon alkoi pohtia, miten voitaisiin varmistua siitä, että kommunikaatiolinjaa pitkin kulkeva tieto on varmasti oikeaa. Toisin sanoen, jos linjalla sattuu olemaan kohinaa tai häiriöitä, miten voitaisiin varmistua, että sen kautta vastaanotettu viesti on oikein? Ehkä häiriöt ovat vääristyneet viestiä niin, että sen sisältöä ei voida enää ymmärtää. Shannon alkoi pohtia tätä ongelmaa, ja tämä pohdinta johti hänet vuonna 1948 tärkeään oivallukseen, informaatioteoriaan. Shannon lainasi fysiikan puolelta entropian käsitteen ja sovelsi sitä tietoon. Ennen kuin katsotaan tarkemmin, mitä Shannon tällä tarkoittaa, otetaanpa pari esimerkkiä siitä, mitä entropia tarkoittaa fysiikassa. Termodynamiikassa entropia kuvaa sitä, kuinka tasaisesti energia on jakautunut suljetussa järjestelmässä. Oletetaan, että meillä on astia, jossa on väliseinällä erotettuna yhdellä puolella kylmää nestettä ja toisella puolella kuumaa nestettä. Kun nostamme väliseinän, astian entropia alkaa kasvaa samalla, kun nesteet sekoittuvat toisiinsa. Eli silloin kun nesteet ovat vielä omilla puolillaan, järjestelmän entropia on matalampi kuin sen lopputilassa, jolloin nesteet ovat sekoittuneet. Otetaanpa vielä toinen esimerkki. Timantissa on matala entropia, koska sen rakenne pitää osaset eli hiiliatomit paikallaan. Jos timantti murskataan, entropia lisääntyy, koska nyt osaset ovat vapaampia liikkumaan uusiin asetelmiin. Entropia on siis tietyllä tavoin epävarmuutta tai satunnaisuutta. Sanonin oivallus oli, että kaikki tieto ei ole samanarvoista, Joillakin sen symboleista on suuri entropia. Ne ovat epävarmoja, kun taas toiset ovat varmoja ja niillä on pieni entropia. Ja tämä liittyy siihen, kuinka monta bittiä tarvitaan välittämään tieto kyseisestä symbolista. Mitä suurempi entropia, sitä enemmän tarvitaan bittejä, ja mitä pienempi entropia, sitä vähemmän tarvitaan bittejä. Tämä selitys tuskin vielä aukaisi asiaa, joten otetaan konkreettisia esimerkkiä pelataan erä Shannonin peliä. Tässä pelissä meillä on salattu viesti, joka meidän on selvitettävä yksi merkki kerrallaan. Aloitetaan. Alussa viestistä ei tiedetä yhtään mitään, joten voimme summa mutikassa arvata jonkun kirjaimen, vaikkapa E. Se ei ollut oikein, joten tarvitaan uusi arvo. T. Taas väärin. K. Yhä edelleen tuli pummi. Kokeillaanpa vokaalia. A. Pielen meni. H. Väärin. C. Ei onnistunut. S. Ei vieläkään. N. Ei nappaa. M. Nyt onnistui. Viestin ensimmäinen merkki on siis M. Siirrytään toiseen merkkiin. Meillä on nyt konsonantti, joten vokaali voisi olla hyvä arvaus. A. Ei. O. Ei sekään. I. Nyt nappasi kolmannella yrityksellä. Kolmas merkki voisi todennäköisesti olla taas konsonantti. S ei. L ei sekään. K oli oikein taas kolmannella arvauksella. Viestin alku on M-I-K. Mikäli salainen viesti on kirjoitettu suomeksi, niin ää voisi olla hyvä arvaus ja olikin. Viestin alku voisi olla sana mikäli, joten koitetaan seuraavaksi kirjainta l. Ei. Entä toinen ää? Ei sekään. Entä välilyönti? Se se oli, joten meillä on viestin ensimmäinen sana. Mikä? Viesti on siis suomea, joten koitetaanpa arvata seuraavaksi yleisiä suomen kielen sanojen alkukirjaimia. Loogisin veikkaus olisi K. Ei tällä kertaa. Entä H? Ei. T? Ei sekään. Entä vokaali A? Ei. K? Osui. Siis viisi arvausta. Seuraavan merkin täytyy olla N. Ei. No, sitten sen täytyy olla L. Kyllä. Kaksi arvosta. Toisen sanan kolmas merkki, I, osui ensimmäisellä arvauksella ja sen jälkeen välilyönti. Kyllä, taas ensimmäisellä arvauksella. Kolmas sana, ensimmäinen kirjain. Aloitetaan arvailu. L, ei. K, ei. H, ei. A, ei. S, ei. I, ei. T, kyllä. Toinen kirjain on mitä todennäköisimmin vokaali. A, ei. E, ei. I, ei. O, kyllä. Kolmas kirjain. Arvataan vaikka T. Oikein heti ensimmäisellä. Nyt alkaa jo hahmottua. Arvataan seuraavaksi taas T. Oikein. Voiko viimeinen kirjain olla mikään muu kuin A? Eipä voi, eli oikein meni. Nyt salainen viesti on ratkaistu, mikä oli totta. Miten tämä nyt liittyy informaatioteoriaan? Katsotaanpa tarkemmin arvausten määriä. Nämä luvut kertovat nyt, mikä on kunkin merkin entropia. Mitä suurempi entropia, sitä enemmän arvauksia tarvittiin, koska meillä ei ollut varmuutta kyseisestä merkistä. Viestin ensimmäisen merkkiin tarvittiin peräti yhdeksän arvausta, joten sen entropia oli kaikista suurin. Samalla sen tarjoama informaatio oli myös suurin. Seuraavat merkit tarvitsivat vähemmän arvauksia, joten niiden entropia on pienempi. Niissä pystyttiin hyödyntämään edellisten merkkien tuomaa informaatiota. Kun tultiin viestin toiseen sanaan, entropia nousi taas, mutta ei läheskään yhtä korkealle kuin ensimmäisessä sanassa. Nyt arvauksia oli mahdollista keskittää suomen kielen yleisin alkukirjaimiin. Ja olla alkavia sanoja, jotka sopivat ensimmäisen sanan perään, ei ole kovin monta, joten sanan loppujen kirjainten entropia on pieni. Kolmannen sanan alussa merkein entropia nousee jälleen, sillä meillä oli epävarmuutta niistä. Kahden merkin jälkeen entropia taas putosi alas, sillä sanan loppuosa oli helposti arvattavissa. Nämä numerot kuovat entropian lisäksi sitä, kuinka monta bittiä tarvitsemme tiedon koodaamiseen. Mitä suurempi numero, sitä enemmän bittejä, kun taas pieni numero vaatii vähemmän bittejä. Itse asiassa tästä olisi helposti laadittavissa tiivistysmenetelmä, jossa viesti koodataan mahdollisimman vähällä bittimäärällä. Voisimme koodata tämän numerorivin vaikka sellaisenaan. Tiivistystä purkaessa meidän riittää vain toisintaa arvaukset samalla tavalla kuin alun perin. Ensiksi yhdeksäs arvaus, sitten kolmas arvaus ja niin edelleen. Tämä on tietysti helpompi tehdä, jos sekä tiivistäessä että purkaessa käytetään samaa koodikirjaa, esimerkiksi suomen kielen yleisimpiä aakkosia. Koodatessa siis merkittäisiin kunkin merkin järjestysnumero tässä listassa. Parempiin tuloksiin päästäisiin tietysti, jos tehtäisiin kontekstisidonnainen koodaus, eli edellistä merkistä riippuen kullekin merkille olisi oma taulukkonsa. Tässä esimerkissä M-kirjantä seuraava merkki sen mukaan, mikä on M-kirjantä seuraavan merkin yleisyysjärjestys. Tällaisten kirjainparien lisäksi voitaisiin tietysti koodata kirjain kolmikoita tai nelikoita ja päästäisiin aina tiivimpään koodaukseen. Ja vielä parempaan tulokseen päästäisiin, jos tiivistys olisi dynaamista ja sopeutuisi tiivistettävän viestiin ilman, että täytyisi etukäteen tietää tai sopia mitään staattisia kooditaulukoita. Mahdollisuuksia ja lähestymistapoja on valtavasti, mutta ne kaikki pohjaavat informaatioteoriaan. Jos tarkastellaan tiedon tiivistämistä yleisemmin, niin oikeastaan siitä voidaan erottaa kaksi eri tyyppiä. Häviötön tiivistys ja häviöllinen tiivistys. Edellä olleessa esimerkissä oli kyse häviöttömästä tiivistyksestä, jossa ei tapahdu minkäänlaista informaation hukkaa. Esimerkiksi desimaaliluku on tiivistyksen jälkeen purrettuna täsmälleen sama kuin alkuperäinen luku. Samoin tiivistetty signaali on mahdollista purkaa takaisin täsmälleen alkuperäiseksi signaaliksi. Häviöllisessä tiivistyksessä osa informaatiosta saattaa hävitä. Eli voikin olla, että desimaaliluku pyöristyy johonkin likiarvoon, tai että alkuperäistä signaalia ei saadakaan takaisin täysin samanlaisena. Hävillisessä tiivistyksessä voi ajatella, että meillä on vaihtokauppaa sen välillä, kuinka monta bittiä halutaan käyttää ja kuinka paljon virhettä hävinnyt informaatio aiheuttaa. Mitä enemmän bittejä voidaan käyttää, sitä pienempi virhe ja päinvastoin, mitä vähemmän bittejä ja mitä pienempään tilaan tietoa yritetään tiivistää, sitä enemmän informaation häviö aiheuttaa virhettä. Jossain on sopiva kohta, jossa virheet eivät vielä häiritse, mutta tieto on saatu tiivistettyä tarpeeksi pieneen tilaan. Häviöllinen tiivistys on käytössä laajasti niin äänen, videon kuin kuvien tiivistyksessä. Tässä näemme esimerkin, jossa vasemmalla on tiivistämätön kuva ja oikealla sama kuva häviöllisesti tiivistettynä, tai oikeastaan ylitiivistettynä, sillä siinä informaation häviön aiheuttamat niin sanotut tiivistysartefaktit on helppo erottaa lohkoina. Normaalisti kuvaa ei tiivistettäisi näin häiritsevän voimakkaasti. Informaatioteoria tulee tiedon tiivistyksen lisäksi vastaan monilla muillakin sovellusalueilla. Toinen tärkeä sovelluskohde on salakirjoitus eli kryptografia. Kun laaditaan salakirjoituksia, niin tärkeässä osassa on hallita symbolien entropiaa. Ihan tapauksessa salakirjoitetussa viestissä jokaisen merkin entropia olisi niin korkea, että salakirjoitettu viesti vaikuttaisi lähes satunnaiselta kohinalta. Salakirjoitusta murrettaessa koitetaan taas löytää salatusta viestistä jonkinlaista matalan entropian aluetta, josta murtautujan olisi helpompi lähteä liikkeelle. Informaatioteorian kolmantena sovelluskohteena voitaisiin nostaa esiin virheen havainnointi ja korjaus, mistä Shannon lähti alun perin liikkeelle. Sen ansiosta esimerkiksi Voyager-luotaimiin on yhä säilynyt yhteys, vaikka ne ovatkin jo poistuneet heliosfääristä. Lähempänä maata virheen havainnointi- ja korjausteknologiat mahdollistavat muun muassa langattoman puhelinliikenteen, internetkommunikoinnin ja tietojen tallennuksen. Eikä tässä ole kuin kevyt pintaraapaisu kaikista informaatioteorian sovelluskohteista. Olemme nyt tulleet symbolista esitysmuotoa käsittelevän osion loppuun. Olemme siis saaneet muunnettua reaalimaailman tiedon binääriseen muotoon. Nyt on aika alkaa operoida tällä tiedolla ja siirtyä algoritmien pariin.